Moi! Mun nimi on Noora Fagerström ja mä oon perustanut Jungle Juice Barin vuonna 2010. Mä olin toimitusjohtajana siellä lähes 10 vuotta. Edelleen olen yksi omistajista, mutta en ole enää missään roolissa. Meillähän siis on tullut ekaa kertaa mieleen, että myydään Jungle Juice Barista osuus 2011 vuoden lopusta. Laajennuttiin liian nopeasti 4 paikkaa ekana vuonna ja sitten tuli ihan hirveä kassakriisi. Me oltiin sitten jo myyty kaikki omaisuus, mitä meillä oli. No, vene lähti ensimmäisenä, sitten lähti auto. Sitten otettiin lainaa niin paljon kuin pystyttiin. Kävin hakee luottokortteja eri pankeilta. Ja meillä ei oikeasti ollut mitään muuta vaihtoehtoa sitten kuin ottaa ulkopuolisia sijoittajia. Sitten lähdettiin laajentumaan Espanjaan näiden enkelisijoittajien kanssa. 2016 me ollaan avattu sinne. Meillä oli 1,5 vuotta siellä 2 pistettä. Mutta ei mennyt hyvin ja me oltiin päätetty, että sitten kun me ollaan hävitty tietty verran rahaa siellä, niin kerätään kimsat ja kamsat ja tullaan pois. Niinpä me alettiin sitten neuvottelemaan Tukholmasta meille paikkaa. Ja silloin mietittiin sitten enkelisijoittajien kanssa, että nyt on muuten sellainen hetki ja tilanne, että voitaisiin ottaa ne pääomasijoittajat mukaan. Siitä syystä, että me oltiin kokeiltu se Espanja omin voimin ja todettiin, että me tarvittaisiin siihen vähän leveämpiä hartioita, eli enemmän niin kuin rahaa kassaan. Ja myöskin sitten osaamista. Että joku sellainen pääomasijoittaja, kuka on vienyt onnistuneesti kuluttajabrändin Ruotsiin. Ei mennyt kauaa, menikö ihan oikeasti varmaan alle viikko tai jotain. Ja yhtäkkiä tulee soitto, Vaaka Partners. Ja sit katsottiin, että mitä, että näillä on ollut Reima ja sitten Musti ja Mirri. Ja Musti ja Mirri on vienyt Ruotsiin ja Norjaan. Ei vitsi, että niin tämä kuulostaa hyvältä. Meillä oli kyllä onni se, että oli 5 enkeli sijoittajaa, jotka olivat ennenkin tehneet vastaavanlaisia kauppoja. Eli meillä oli sitä tietotaitoa. Ilman heitä oltaisiin kyllä oltu oikeasti varmaan aika pulassa. Kyllä muistan senkin, kun sieltä sanottiin Vaakan puolelta, että joo, tavataan sitten tämä dataruumi. Ja he halusivat sinne tällaista ja tollaista materiaalia. Mä mietin, että mitäkö tarkoittaa dataruumi? Mitä, mikä se on? Mutta siis se on tämmöinen pilvessä oleva tila, mihin, niin kuin siis tämmöinen kansio, mihin jaetaan sitten erilaisia materiaaleja ja raportteja ja sopimuksia ja muita, mitä kaikkea pyytävätkään. Muutenkin ylipäätään tosta, niin kun, että jos harkitsee pääomasijoittajalle myymistä, kun sinne sitten kuitenkin joutuu jäädä itse hommiin, niin ottaa selvää siitä tosi tarkastikin, koska niiden kanssa sitten tehdään aika paljon hommia, niin se pitää olla kyllä sellainen kumppani, kenen kanssa haluaa tehdä yhteistyötä. Ja sitten se, että on tärkeää, että on itsellä hyvä fiilis, että jos on yhtään alkaa epäröimään, että onkohan tämä niinku hyvä juttu vai ei, niin sitten kannattaa kyllä vielä miettiä uudestaan tai ottaa vaikka aika lisää, jos on mahdollista. Mutta pitää olla kyllä semmoinen hyvä varma fiilis itsellä. Ja sitten on kiva tehdä töitä ja hommia yhdessä. Kävin hakemassa välipalaksi tämmösen Tina Koala smoothin. Tää on itse sellainen resepti, mitä en ole itse tehnyt. Mä en oo nyt 2 vuotta tehnyt reseptejä ollenkaan. Ja se on aina jännä mennä hakee sieltä pisteeltä juoma, mitä et ole itse tehnyt. Mehän saadaan siis edelleen hallitusmateriaalit kaikki. Ei olla hallituksessa eikä ole mitään operatiivista vastuuta, mutta ollaan siis edelleen omistajina. Niin kyllä meillä edelleen on vahva tunneside tähän meidän ensimmäiseen lapseen. Poikkeaa meidän muista lapsista siten, että sillä on Y-tunnus. Jos miettii, että onko niinku tyytyväinen tähän ratkaisuun, mitä tein, niin olen erittäin tyytyväinen. Se on hyvissä käsissä se firma nytte.
Ja sitten se, että kun pääsee kuitenkin vielä seuraamaan niin läheltä sitä touhua, niin kyllä se niin kuin tuntuu edelleen tosi rakkaalta. Niin tämäkin on niin kuin ihan huikea, että on päässyt ihan eri aloja näkemään. Täysin sellaista, mitä ei ole koskaan tehnyt, mutta sitten kuitenkin on annettavaa. Mä oon niin erittäin tyytyväinen. Kyllä se niin aina avaa uusia mahdollisuuksia ja uusia ovia.